Kolmoskoppainen golfifarmari. Jonkun verran ajan hammas päässyt syömään. Peltiosia. Takaluukku kuitenkin suhteellisen hyvä. Näissä yleensä menee nämä ikkunan reunat ja täältä alalaita. Mutta tässä versiossa takaluukku on hyvässä hapessa. Muutenhan tuota jytkää löytyy. Eli kyseessä on 1.8 pensavehje. 5 lovista lootaa. Sisusta osat itse asiassa varmasti löytyy kaikki. Sisusta ihan ok. Ehkä hieman paskanen, mutta pesemällähän tuosta selviää. Tällainen härpäke.